Jossain vaiheessa joudut muokkaamaan kurssisi asetuksia. Ja ne löytyvät täältä. Eli muokkaa asetuksia. Kurssin nimeä ja lyhennettä voit muutella. Voit sijoittaa kurssisi johonkin tiettyyn kategoriaan. Jos toivomasi ei löydy täältä, voit toivoa sellaista. Jos työstät kurssiasi, voit piilottaa sen muilta käyttäjiltä. Piilottaminen tarkoittaa sitä, että otsikko ei näy muille. Jos päätät, että se näkyy, se ei tarkoita sitä, että kukaan muu pääsee sitä katsomaan, mutta he tietävät, että tällainen kurssi on joku tulossa tai käynnissä. Kurssin aloituspäivämäärä tarkoittaa sitä, että logitietoja ja muita asioita seurataan Moodlessa tästä päivämäärästä lähtien. Kurssikuvauksessa voit kertoa, mistä on kyse, ja tähän voit liittää tiedostoja, Word- tai PDF-tiedostoja. Kurssimuodoksi valitaan yleensä aiheet tai viikot. Jos jokaisella viikolla on tietyt aktiviteetit ja sisällöt, ehkä se toimii hyvin, mutta jos aihealueet ovat eri pitkät, esimerkiksi jokin aihe on 2 viikon pituinen, tämä aihe on paljon parempi. Tästä valitset viikkojen ja aiheiden määrää. Jos valitset 10 ja lisäät tähän viimeisempään viikkoon jotain sisältöä, muutat sen jälkeen määräksi 5. Siihen 10:nteen ei pääse käsiksi, mutta sieltä ei häviä mitään. Työstämisessä tämä voi olla ihan järkevää. Se 10 tai 11 aihe voi olla arkistointilaatikko. Osioita voit piilotella, eli silmästä saadaan ne pois näkyvistä. Ja tässä voit valita, näkeekö käyttäjä sen kokonaan näkymättömänä, eli hän ei tiedä, että tällainen on edes olemassa, vai näkeekö hän, että tämä osio on nyt piilossa. Voit valita, näkyykö kaikki osiot yhdellä ja samalla sivulla, vai saako jokainen osio oman uuden sivun. Jos kyseessä on esimerkiksi kielikurssi, voit pakottaa jonkun kielen, eli kaikki linkit ja muut aputekstit näkyvät sitten sillä toivotulla kielellä. Jos tässä ei ole haluamasi kieltä, voit lähettää viestiä ylläpidolle. Arviointia voi näyttää koko ajan opiskelijoille, tai niin, että he näkevät arvioinnin vastakurssin loputtua. Tapahtumaraportti on oikeastaan logitieto siitä, mitä opiskelijat tekevät, missä foorumeissa he käyvät, kuinka usein he käyvät Moodlessa. Ja tästä voit valita, sallitko, että osallistujat näkevät tämän raportin. Tiedoston kokorajan voi valita tästä. Tämä siis tarkoittaa suurinta tiedostokokoa, jonka oppilas voi palauttaa esimerkiksi tehtävä työkalun kautta. Suoritusten seuranta tarkoittaa sitä, että jokaisen aktiviteetin ja aineiston vieressä on ruutu, johon voi laittaa rastin. Tällä voi sitten seurata, mitkä kaikista aiheista on jo suoritettu. Voit sallia pääsyn vierailijana. Eli kuka tahansa Moodlen käyttäjä voi käydä katsomassa, minkä näköinen tämä kurssi on. He eivät tosin pääse katsomaan muiden osallistujien keskusteluja. Moodlessa on ryhmämoodi, ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi keskusteluaktiviteetti voi jakaa niin, että
yksi ryhmä keskustelee ryhmän sisällä, eikä voi keskustella muiden ryhmien kanssa. Voi myöskin määritellä, että yksi ryhmä näkee muiden keskustelut, mutta eivät voi osallistua niihin. Tai voi määritellä, että ryhmät eivät edes näe toisiaan, eivät edes tiedä, että olevat olemassa. Jos haluat käyttää muita termiä kuin opettaja ja opiskelija, voit vaihtaa ne täällä.